Mikä ikävyyden iäisyys lepää näiden kujain yllä? Harvoin päivä eksyy paistamaan kammiooni säde hyväilyllä. Tuskan tuli, miksi sydäntä syöt? Nouse voimani nuori, puhkaise kuori, minut valohon vie ja aukaise tie. Ja katkaise latvoin ja juurin synkkä syntymäpuu. Kun siteet laukee ja portit aukee, kun tunnen itseni vapaaksi taas, niin kannel puhkeaa soimaan. On henkeni nuori, se vapaa on. Se palaa alkuvoimaan. Se kasvaa, kohoo siivillään. Minä näen, miten nousee mun henkeni aamun koi. Soi elämän ikuinen kannel, soi.